torstai aamu 05.08 diuku. Ja keli on niin kuiva, että tuota kuulee, että Mersussakin on turpo olemassa. Sen verran kirkkaasti viheltäli. Kuivia on kelit ollut. Nyt taas 33 se nousi laski tuo pakka. Niin 28 oli tuossa hallilla kun lähi. Alkuviikko ei ole tehty mitään. Eilen kävin kärryn katsastamassa. Sen verran on puita ajanut, että yhden kuorman on vienyt. Yhden kuorman vien, kävin tuota leimalla käytin kärryä ja se meni jo hallista läpi. Ei siihen tullut ei mitään huomautettavaa. On alkuviikko ollut. No tämmöstäpä se on näitä 32. 39 on mulla tuossa kämpillä ollut. Se on niin saatanan kylmä paikka, missä mulla tuo korsu on. Hyi. Kyllä on pattiksen hiekkarannat hyvinin mielessä ja halava huvit ja juoma. Nämä kelit enää semmosia ihmisille soveltuvia, kyllä nämä on. No nämä ei oikeastaan kellekään tämmöset ilmiöt. Mitään ei pysty tekemään. Eikä haluta tehdä. Ei täällä oikein eilettäkään näkynyt. Kolme kun minä näin puuautoa eilettäkään, kävin kuorman viemässä. Ei niitä ole hirveästi liikettä tehtaan pihallakaan ollut, kun no äkkiä kun kahtoo, niin melko tasan kolme puuautokuormaa oli havukuittua tuossa tehtaan pihalla. Melko tarko oli syöty jo uuden vuoden pyhän aikaan pihaa tyhjäksi. Saavat hakekasan käydä läpi kyllä kans melko tarkoin, jos tuota kelit jatkuu tämmösen. Kukaan perkele näitä alkaa nyt urakalla nyt ajamaan tämmöisillä kelleillä puita. No tässä ei kuvaihtele niin älyttömästi keli. Tykytyyttäihin lähin, niin hallilla olisi 28.9 ja täällä hyppäsi 33 sitten. Eikä ole montaa kilometriä väliä. Mulla ei oli yöllä kävin yhden aikaan vessassa silloin, niin 39,40 oli mittarissa. Ja meinasin jo siinä, että minä sammutan herätykset, että en perkele lähde mihinkään, että se on henkilöautollekin jo, niin vaikka se on 12 tuntia lämpiämässä ollut ressujen alla. Niin en lähde, vaan annan kuitenkin olla herätyksen päällä ja sitten vaille puoli neljä heräsin ja kahto, niin 30 astetta tasaa oli. Reilu 2 tuntia, niin 9 astetta laahtui ilme.
Mutta tota... Tämä on oikein tuo läänin linjaliikenne, mikä, eli mikä hoitaa kaikki nämä linja-autoliikenteet tässä. Näkyy Facebookissa ilmoittava, että tuolla Piitte ja Luule ja Selefte on niillä alueilla, niin peruutaan bussivuorot. Oliko ne melko lailla kaikki? Siellä on ollut 37-43, mitä on Instagramissa kahtonut kavereiden kuvia. Ihan turvallisuussyistä bussivuorot peruuttavat jo etukäteen. Kyllä saatana ihme vehe, että tässä ne menee huuruun ikkuna. Pikkuisen tuossa hallilla vaan aikaa oltiin. Sen verran vähän pusero kostu tuota, niin. Heti on saatana noita juovia ikkunoissa. Semmonen. Katsotaan mä tuossa metässä, kohan on, niin tuossa. No joo. Pikkunen suunnitelman muutos tuli tuossa, kun. Oli, että sinne aikaisempaan paikkaan meemä. 36 napotti. Pakkasta siellä lanssissa ja toinen auto tuli sitten tänne linjapuille, niin se sanoo, että täällä ei ole kuin parikymmentä astetta, niin siinä ei nyt monen kilometrin lenkki tullut, kun minä vaihdon ilmasuuntaan, niin olipa eri mukava käy. 19 lipinolla pakkasta. Ja tästä on, mitähän tästä on matkaa karkeasti Linnuntietä siihen tuossa, 10 kilometriä. Se oli niinku kesäkelillä. Niinku olisi mennyt pikkusella lussakelillä pihalle tuon 36 asteen jälkeen. Oi herranen aika. Joo, on se iso ero, kun miettii. 16 astetta. 17 astetta. Täällä taas kirrii nyt. Minä en ole montaa kilometriä tullut tuolta lanssista. 31 näyttää nyt. Niin kuiva tämä keli, niin ei ole ne kippiautotkaan ajamassa tuohon linjalle nyt sitä louhetta. Niin. Kestää lasetella nyt täällä menemmän. Ne on No tuo, mistä kävin, niin nyt hakkee, niin nämä oli niitä linjapuita justi sen sinne. Viime viikolla ajoivat sitä louhetta tuon. Justi se tuli samalle mehtätielle, tai tuon saman mehtätien kautta sinne. Linjalle. Tästä, missä se alkaa se satanan nousu sitten. Joko ne nämä valot näyttää sinne, kyllähän ne alkaa näyttää. Komia on taivaan. Tuo onko Lapinkultapullosta, vanhasta Lapinkultapullosta. Tuskin ei mikään koulutaksia. Vaikka ei kouluja ole, niin sehän joku koululaisauto tulee sinne törmässä vasta.
siinähän se on ees. Oli tuossa tuo hyppy. Nää on muuten varoituslaukat, jos siellä ainakin sattuu joku olemaan. Kuin tässä on valtavia saatana hyppyjä vallossa, ei nämä orpa. Tyhjää löysäsi. Nää on vähän teliä nousemaat. Teliä nousemaat tönkkilukko, niin kylläkö se siitä menee. Ei tässä muuta oo. Muuta oo, kun jos tässä vaan joku tulee vastaan. Niin. Kahtelu, että sopiiko sitä. Sitä ei aina vastapelaajasta tiedä, että tuota, sopiiko se henkilöauton kanssa se juuri sopii kohtaamaan. Sepä kun sitä ei tiedä, että pystyykö siihen luottamaan, että se uskaltaa ajan niin laittaa. Yleensä kun konemies tulee vastaan, niin sehän nyt ajaa tuonne valleja myöten puottaa 80 vastaan, niin kuin aina konemiehet tekee. Katsotaanpa tuossa taas myöhemmin, niin minä lähden käymään tuossa tehtahalla, taivashalla. Kylläpä kyllä. Metsän siimeekseen saavuttu, mitä se tuo rutissa ja rätissä. Täällä on kermasenssit on kippiautomiehille. Mä oon melko pitkä, 600 kilometriä tämä mehtäautot, niin tänne ovat oikein näkyy numerokyltit laittaneet näihin kohtaamispaikoille, että saavat huuvella, että millä kohtaa ovat tulossa, niin ei ainakaan ohi mene kohtauspaikasta. Noinhan se pitäisi toimiakin pitkillä mehtäteillä. Ne pitäisi olla jo melkein automaattiset, kun ne laittaa nuo kohtaamispaikkojen merkitkin numeroja vaikka. Niin. Täällä alkaa tuota kalikoita tulla. Tästä se tulee jostain se linja, kun missä se voi, kun se meni ohi se linja. Eikö ne on tuoneet vissiin pois, kun sehän taitaa mennä tuossa mäjen päällä tuossa menneen äkkiä. Komia on keli, voi kauhistuksen kanaa häkki. Siinähän sitä menee joku, mikähän tähän tuu. Miksihän se näin on tuota hakattu? Joo, se ei vissiin tuo, onko se maaston takia, joten ei sovi, niin on tähän hakanneet tämmösen erilaisen. Erilailla tuu. Linjan tässä se kuitenkin menee tämä linja, mitä ne... Tää on niin tämä vanha linja tässä. Joo. Susiko täällä on kävellyt vai mikä täällä on kävellyt? Eikö mikään liina on? Totta se on joku. Onko ne satana poronkantturoiden jälkeen? Tuossa on kasi oli tämä parkkipaikan numero. Ei oo susi. Poronkanttura.
Joo, siinä aamulla kävi pikku, ja täällähän nämä menee perkele. Kunhan menkää jonnekin semmoisen paikkaan, että ainakaan on se törmissä tuota. Törmissä on sitten haitalla, kun vauhilla tulla eltataan tuolta. Siinä lähtee tie sinne oikealle, että ei muuta kuin vasso kuut. No joo, nyt penistä perkeleestä pääsi erään, kun aikasen niin takkia huusi ja mesosi tuossa. Tämä on pikku maisema kuvaa sitten. No joo, mä vähän toisellekin kaistalle vähän Sandströmmien. Ei hiliputtele jouten päivästä tuossa. On komia, on maisema tuolla. Ei voi moittia. Saisiko tuosta semmoisen uskomattoman valokuva? Tuosta tuo Kuivajainen matkan. Oliko tässä muuten zoomia vähän erillään? On kyllä pirun komia. Joo, se on varmaan tämän maiseman takia tuossa, niin tuo on tehty eri kautta vähän tämä linja kierrätetty tuosta. Joo, kyllä se niin rinnakkaan sen on tarkoitus kulkea tuossa. Tästä pitäisi sulli ja kullekin sellunpillaajalle tulla tuota noutamaan. No mä tähän niin vähän hiessua. Lähtee tuosta mutkasta taipalle. Hangerin puolella oli perkele niin jäätynyt tuo hiekka, että ei tullut läpi. Muistanut tyhjentää sieltä, kun se hallissa seisoi, niin sehän jäätö jytkähti mulla nyt tuolla. No. Kyllä siltä vähän sen tulle. Kävi tuota vähän kangella naputtelemassa. Irtoja sinne. Joo, nyt on 21 on. 21 raitaa on nyt pakkasta ja tuolla ei ole pitkä aika, niin oli 30. Oi saatana, 30. Pyörähti perkele paineletku tuosta pumpulta auki. Ihan sormilla pyöri mutteri, en tiedä miten se sen onnistu tekemään. Eilettään tein yhden kuorman ja eikä mitään. Nyt sitten vaihan toiselle pinolle, että lähden ajamaan. Niin minä ajattelin, että haiskahtaa se kyllä hydraaliöljy. Kurkkasi alle, kun se siinä hytään kulmalla tuoksui se öljy. Mä että ei saatana, tuommoinen lammikko on tuolle. Sehän oli tuota pumpulta painelletku, niin oli pyörähtänyt ihan sormella pyöri se. En tiedä, miten se voi niin pyöriä auki. Ja vaan minä tällä nyt lastanut kymmeniä kuormia. Johtuuko se vain tästä kylmyydestä? Niin se tuossa otti mulla tuohon vallin kulumaan tuo karjapuskurin raato, tuo kiinnike tuolta. Minä ajattelin, että se oli pikkusen lunta tarttu. Ei ihan ääriasentoihin, kun ei ole mikään pakko. Säästetään vähän tuota kamppeihin. Käymäpä vähän kopa-asemasta, mistä minä sovin tuon. Oh.
Sehän tuo suksahtaa tietenkin niin kohta kun... Vittu kun ei sovi vääntämään tuolla alla. Kyllä ne kiinni on. Kiinni on. No joo, minä palaan veivaamaan noin lämpimäksi. En tiedä näkyy, kun on niin kuurassa tuo ikkuna. Joo, jospa sitä jotta. Pitikö vaan kahtoa, että pitikö se kiristis, että se ei. Vuoja tankkia tyhjäksi. Oho, ei tuota ollut tullut mitään. Hiljalleen on tuossa. Tää lämmitteli ja hiljalleen nosteli jo puoli nippua. Melkein tuossa ihan puolta. Kolmososa nipu. Kontorttaa oli melko paljon tässä. Kontortapuuta. Siinähän niitä piruja on heti kaksi kappaletta tuossa. Oikein ihania. Talvella liukkaita kuin helvetit. Kesällä on niin kuivia, että ei asetu ei mitenkään. Talvella sitten niin liukkaita, että ne ei pysy kyyvissä. Mä muistan tuolla Östersundissa silloin ajettiin, sillä oli mahto toista tuhatta mottia olla yhdessä paikassa noita helvetin kontortapuita, niin ja toivat ihan hiekkaa sinne, tai semmoista ketunmultaa, niin pyöräkonneella kantavat pinon vieren. Kauheitten mäkien takkaa ajettiin, että ne pysyy saatana, kyllä niitä ei. Ne ei olisi kyllä varmaan pysynyt, vaan sinne aina pantti. Oota voi kun vartti nipputa kastiin. Sitten siitä vaan kouralla otettiin. Sitä helvetin ketun multaa. Että mitä se nyt ensin hiekkaan ei tullut. Enempi se tuossa viipin silttiä, mitä se oli. Sitä pyyhkästi aina sinne kerroksien väliin. Sinnehän pysyy kyyvissä. Se oli ihan mehtäyhtiö. Mehtäyhtiö ohje sillään tehdä, niin ei tuota kalustovaaria. Kovaksi menne tuo tuuli vaan. Melko lailla heiluu noissa laijassa nuo puut. Voi sanoa, että liput suorana, jos olisi lipputanko tuossa. 20 on pakkasta. Onneksi tuo numero puun näköiselle, niin ei tarvitse tuota. Sitä ehtiä ensimmäisen. Joo, tää uusi vuosi meni ja kyllä minä vilimasin siinä vähän, en minä tiedä, ei ne oikein onnistunut hyvin, enkähän alkaa sitä enää pommiräjäytysvideoja tehdä, kun meni se uuden vuoden livekin jo keltaiselle taas siinä oli, jotta teki ja oikeusongelmia, minä tiedä. Johtuuko se siitä, kun minä niitä raketteja esittelin? Se ei kaikille mainostajille passaa, niin keltaiseksi meni se kaupallistamisen merkki. Voisi tähän elettää niin herkässä maailmassa, että tästähän ei saa mitään. Mitä saa olla? Sateenkaarihommia vai?
Joo, niin en tosiaan kehän enää alkaa sitten. Eli on se mulla koneella se ne videopätkät siitä ilon tulituksesta, mutta tuota... Katot. Annaan katot. Ei kai sinä mitään. Uuden vuoden luppauksen tein. Ja tietenkin aloitinkin jo, niin... nyt on niinku, eikö vielä hetki, se oli tiistai iltahan se oli taisi olla, kun minä vastasin. Heitin tuota nuuskan käytön pois. Siitä on nyt tässä pari vuorokautta ollut, niin aika on semmonen olo niinku olisi pikkusen päissä. Semmonen niinku, miten se sanoo? No semmonen outo olo. Sen verran ollut tuota voimakas addiktio niin sanotusti siinä. Sehän oli käytännössä vaan, ei ollut nuuskaa kun nukkumassa oli. Yölläkin saatan, vaikka heräsin, niin vähäksi aikaa laittain. Jotta kokeillaan ja sitten viinajunti homma kanssa, niin en laittanut mitään takaraihia, mutta katsotaan. Menneekö viikkoa pidempään? Kestääkö se sen lakko? No tuossa ei nyt onneksi oo tuota kettä, kuka tuota... kiihoittais kansanryhmää vastaan. Saattais onnistuakin tuota alkolakko lukko. Katoutta. Alkaa olla niin kovat verenpaineet ja pulssit, niin että pakko se on heittää tuota vähemmälle nuo nautintoaineet. Tää on oikein nukkuessa, kun nukkumaan kun mietin mitään muuta kuin korvissa jyskytti vai? Nyt on tuo heti eri kevyempi olo sen suhteen, että se ei tuota pulssi enää ole pilivissä. Mikä se kuin vähäksi se öljy mulla siellä? No. Nyt liikkuu vähän. Niin minä kyllä katson, että ei se tuota älyttömiä määriä oo se, mitä se tuota... Tuli nostetaan vähän jalakon, joka tuntuu tuota... renksuttava ja rynksyttävä. Joo, niin semmonen. Semmoset uuden vuoden luppaukset, eli eiköhän tuo on varmaan ihan... ihan normaalit, mitkä kaikilla on. Ja kun ei niillä nyt ole mitään niin käytännön hyötyä ees. Ottaa kuppia silloin kun käypi baarissa, että siellä on jotain muita hitoa. Muitakin immeisiä, mutta kun sitä ei enää on, niin hanakka lähtee. No, sehän oli satana. Oho, otetaanpa tuolta. Mä ajattelin kehtaa isommin alkaa tälläilemään ja kääntelemään ja vääntelemään.
nivun päälle sen, kun saa vitansa alleen vaan, että ne pysyy kyydissä. On the road. Edellisen kurmanteeni ei juuri sulanut muuta kuin reunasta, vaan koura auki ja kiinni. Letkut ei tullut hirveästi pyöritelty eikä yletintäkään otettu. On kyllä jännä, että ne ei nyt ole elokapinalaiset tuolla mieltä osoittamassa, eikä tämäkin nyt ole heidän mielestä niin ääri-ilmiö tämmöinen. Silläpähän ovat sitten lämpimällä kelillä niin sitä ääri-ilmiötä vouhkaamassa, mutta ei nyt tätä ääri-ilmiötä, mikä heitä on, niin heidän mielestä on tämmöiset ääri-ilmiötä. Meidän mielestähän nämä on ihan normaalia tammikuisia kelejä. Onko ne talveksi lähteneet tuota Hollantiin saatana sulien hamppukasvien ääre, että ei tarvitse täällä tuota kylmissä on sätkiä kääriä. Yhdenlaiset joutavuudet nekin. Ei edelleenkään löydy sympatiota heille, ei millään lailla. Kohden täältä pystyis ottamaan tuota. Ei niin pyöris tuo pino. Näkee heti, että sillä on kontortaa tuolla pinossa, kun konekuski niin on kehannut ihan laittaa tuota päätä tänne tasalleen, kun ne ei ole kourassa luistanut kunnolla. No, tuossa tuo vänkkänä pohjus. Heti kun enempi puhuu nytten tuossa, niin menee heti enempi huuruun tuo lasiko. Jää riitteeseen. Kuuran kukki. Piirtyneet sun nosturis ikkunaan nää, vaan miten se meni se laa. Se pannaan tasalle ja joo, nyt joo, se akkuepisodiahan sai nyt täydellisen lopun, kun minä tuota, mikä päivä se oli, tiistaahan se oli.
kävin hakemassa uuden Varta AGM-aku siihen mennä, että riittää virta, vaikka siinä ei startti- ja stoppitoimintaa olekaan tuossa. Näyttää, onpahan ainakin jykevä akku. Tää on se tuossa, mutta ei se ole tuota käytössä. Nythän se tarttaalee ja sitten... Ressu, kun tämä on semmonen vanha matto ollut, kun minä olen ruokassa pitänyt kello ympäri aaltoon. Vanhan mato on vaan maski ettei laittanut sen lisävalojen päälle, että se peittää maski aako, niin sillä se vaan perkele 5 astetta on niinkö auton laittaa virrat päälle. Minä silloin tiistaa aamuna eka kerran ilman sitä maskia, se kyllä sitä peittoa, niin peitin sen keulan, niin se oli justiinsa saman verran oli auton mittarissa pakkasta kuin mitä oli kotonakin. Ja sitten keskiviikkoaamuna otin sitten ruokasta auton pois, että se oli se matto oli siinä maski eessä, niin se oli 7 astetta oli lämpimämpi niin kuin autossa mitä ulkon niin auton mittarissa. Ja kyllä se vaan säilyy sitä lämpöä heti eri lailla, se lähti käymään eilen aamuna, vaikka oli kovempi pakkanen eilen aamuna. Kyllä sillä on vaan vinha perä. Onhan se selvä, kun sinne ei viima käy. Ja sitten se säilyy se vähän senkin lämmön sillä, että ei mene tuulun viiman mukana lähde pois. Tuossa katsoin muutaman kaverin Instagramia ja sillä oli... paljonko? 31 sillä oli ulkona. Mä oon 26, miten se oli se pakka? No oli miten oli kuitenkin, niin se oli sitten ihan kylmä autotalli oli. Niin se oli auto siellä ollut sitten niin kuin edellisenä päivänä ajoin jälkeen ajanut sinne talliin. Niin 14 ja mitä se on puoli astetta, kun siellä oli sillä tallissa niin pakkasta, että kyllä se vain suojaa aika paljon kylmähin talliin. Onhan se heti paljon lämpimämpi semmonen. Oho. No, miksi se ei nyt käänny, ei se mene sinne päin. Kyllä me saapi olla siinä. Joo, tosiaan kärryssä on leima nytten, niin ensi tammikuun viimeiseen päivään asti. Oho. Saapi mikä siellä on? Saapi joku vittun keppi. Mikä se? Onko siellä joku pätkä saatana töitä? Saapi mutkasta tietä näkymättömiin painaa melko suruutta nyt. Eipä kovin tuntuu vauhilla pukata, että se ei. On siihen tulleen semmonen helvetin härmä tuohon pinta. Ulos ei kehtaa kameraa kyllä laittaa nyt, se on varmaan niin jäässä. Alkan on niin ihmeellisesti ääntämään kyllä tässä, milloin minä pakkasilla viimeksi kuvasin. Ai.
On kylmän kuulunen. Kylmän kuulunen on vehkamp. Vieläkö tässä olisi niin puhasta kulumaa tässä rätissä, että saas tuot... Ouu, tännekin se loppukuorman tehdä. Sitten kun aukaset tuota ikkunan, niin se on olokappahan on niin kipiä, että... Ei tuota... Pysty kotona enää sitten kattilaa nostamaan. No, siihenhän sattuu vaikka minkä mallista puuta, kun... Ja luonnollisesti tietenkin tyvet on kaikki samaa suuntaan. Kohta nyt, ei kun se kääntyy vaan. Nyt. Nyt aloillasi. Tässä on kans se motossa sermin merkkauslaite. Tässä on kuitenkin kunnon kokoiset numerot, että ei tuota oo. Oo tuota semmoset pikkutusaukset vaan. Täällä pammauttaa tuota. Vähän on niin tyytyveet on samoihin suuntiin. Joo, tilaajia on tullut mukavasti likennellään tuota jo 2,5 tonnia. Siitähän ei ole ennen kuin pomppu 3 tonniin, niin saadaan se arvonta suoritettua, niin sitten kahtoo taas uutta, että tekeekö mitään. Saappaat nähdä, kuin tässä petoutuu ja mielenkiinto säilyy. Kato, se on hiiri juoksi. Hiiri juoksi tuonne pinosissa. Ja se on se 3 tonnin arvonta on kiinnitetty sinne. Kanavan esittelyyn. Niin sinne kommenttia mukana ja mielellään. Mielellään kanavan tilaus. Ei tuota ihan tuota se kuu vain jaa näitä palakintoja. Pitäisikö se melkein tarkistaa arvontotilanteessa sitten, että onko kanava tilattuna. Sillähän se tuota tulee. Selvin, että onko sitä taas meikäläistä yritetty viilata linssiin ja kusetta. Täällä vielä tuosta raapasta, että saapin noita pohjallisia tuolta alakka. No, melko paljon oli näitä puita, niin pirun syvällä tuolla ojassa.
Sama tuolta vähän että se ei lähe. Sorrut sit vaan. Näitä vissiin pyhäajalle lupasin jo alle 30 kuitenkin tänne. Ei tarvi perkele enää. Pukkeutuako Eskimo? Aato lähti tuosta viereiseltä huoralta ajelemaan, kun kirjoitti, että on matkalla ulos. No. Kutaan kuin keskeltä. Tämä riittää, kun mulla on batteri sidonta hommille. Vedetään nyt ihan persen vaakalla. Edellinen kurma meni tasaan 75. Mä olen tästä 70 ajomatkan. On niin väliksikkiä, mitä se vain. Ei se 25 ja... No se oli melko tasan 25 tonnia oli tyhjä paino, kun minä nyt käytin, että tämä on ihan sulana, niin sulaa kampen nyt. Se taisi olla 25.02, kun se oli tyhjä paino. Niin se taisi olla. Ei mikään hirmu kevyt ole. Kärrysä painaa niin perkeleen paljon no tolopat. Autossa vaikka niissä on kiristäjät sisässä, niin ne on kevyempää. Ei se ole kyllä sama toloppakaan, mutta sama tuoteperhe tänne on. Toisessa on. Toinen on vaan alukaari ja toinen on eksti. Mutta sama lujuusluokka. Muutahan sitä ei kannata edes pankoksin laittaa. No joo, kylläpä siinä varmaan alkaa olla, minä luulen niin. Nostetaan siitä, sketaarit yli. Mitenpä se on siinä, kun oli niin vinossa tuo kärry, että... Siinä se vaan on, koukusuojapelti on pysynyt paikallaan, kun mitä minä olen viimeksi edellisellä videolla, kun minä sen oikasin, kato. Niin auto on vähän reilummasti kuin äskettäin, niin sopii tuota etunippua jättää vähän vaille. Sen verran oli tuossa semmoseen väjäytysjutskia, niin minä ottan vaan paarumilla kuitenkin pitoa maailmaan, niin se tuota... Ei humpsuttele tyhjää joka välissä. Laitetaanko siitä yksi tykkypuu puhtaaksi. Se
sen näköiset on oksat, että ne on painunut tuota. Ei sitä paljon irto, siinä on melko paljon on jäätynyt noihin oksiin kiinni. Onko ihan pinnasta vain tuo viime päivien pöly, mitä on satanut. Se karisee tuosta, saapi käydä melko suvena ennen kuin se tuota tiputtaa tuota puhtaaksi puhtaa. No nyt se purki tietenkin enempi. Jaa, jääkö siihen tuohon ojanpenkalle tien puolelle noita? Pohjallis, siellä kivi oli irti. Oho. Siinähän on yksi tietenkin joku ylipitkä on justiinsa kooran. Kooran kanssa maassa loveessa. Pannaan vaan tuohon laajemmas. Tuo siihen ja sen kouran leua sisässä, noin, niinpä tieten. Niin. Voi sanoa, että on muuten melko pistävää viimatusta. Siinä näkyy kuin kuin heiluu tuota puu, vaan ne korkea vaarahi kyllä ei sen puolelle. Tähän kyllä varmasti tuota tuuli passaa. Puhelin taskuun, että se ei tuuli. Yeah. Eiku millä napilla se laskee tuolla? On nihkeä, on keli politiikka nyt. Siitä tuli saavuimme alas. Siitä laitamme lukkoja ja vähän työvaloja pois. Jokainen nousi ne tölläset ilmoi. Mikrofoni on lähdössä maata kiertävälle radalle. Ja käydäänpä portaita pitkin. Perkele aamulla tuossa. Nousi ylös tuota auton alta, kun kävin sen paineletkun kiristämässä, niin polovi saatana niin paukahti ja napsahti, että minä, että nyt lähti varmasti. Koko polovilumpio irti. Katsotaanpa, onko se. Ei, kyllä se alkoi nyt pitämään se painelu. Meneekö vähän? Se meni tuo auto. Ei sieltä oo tullut mitään, entisetin on kuivannut joku. Tää oli aivan saatana tällä turruuttanut sitä öljyä. Turruuttanut joo. Niin se vaan saatana meni kärrykatsastuksen läpi. No ei kyllä katse mennä. Oot paljon mitään vai. Tuolla saattaa tuosta lähteä. Tätä ihan katkaisemalla. Kahdessa osassa. Katoa sinne joku kontortapätykkä on tippunut tuolle. Siinä on lömmassa. Hui kauhea mikä tuuli. Mennä henkeä saakka. Meneekö ne viimakään? Minne se tarttui kiinni? Ei minnekään, kun teki tämän huljautusliikkeen. Hyi helvetti, mikä tuu. Oh. Talavelle kontarutasta saapi kuitenkin pahen.
Huhhuh. Ei meinaa tuota henkeä saa, kun kävin. Vii. Siitä pannaan vielä kokeet suppahalli. Aika perkeinen autohan se on vielä sitoo. Mä kyllä suosittelen Murtilla, jos käätte, niin ostakaa tämmönen Merinovilla pipo. On muuten lämmin pipo. Näinkin tyhjä pää niin kuin meikäläiselläkin, niin ei palele, ei ollenkaan. Pari on minä nyt kiristijät päälle kyllä. Onne. Hyi helvetti. Minäpä vaihan vähän kampetta tuossa. Pipoa muuta otan pois. Katsotaan sitä. Ja patterikin näkyy olevan vetämässä viimeisiä, niin minäpä nyt esittelen tuossa. Elikkä tämmönen, ihan Merinovilla. Pipo vurtti lukkee tuossa. On muuten lämmin. Semmonen. Katsotaan, riittääkö se tuo akku. Niin, katsotaan mun piisaako se tässä tämä sähkö tässä puhelimessa. Ehku kamera. No niitä vähän teliä kannatukselle. Pahimmolle on vähän tämmönen vejätys tuossa. Ei tuo nyt mikään katastrofipaikka oo, mutta saattaa aiheuttaa jänskätysmomentti. Ui suo, no miksi se? Helvetti, pehmytkö se tuolla? Pehmytkö tyhjän päälle laita? Tuolleen saatana lähti työntämään. Tutu puhelin, kun se retisee ja retisee koko ajan. Siitä pannaan taas vähän teliä kevennykselle ja tönkkärilukkoon päälle. Oi, siitä tulee. Sitten vielä teliä alaskin saa. Jokainen ne kantturat hiippaili tuonne eteenpäin vai jääkö ne tänne suorittamaan jotta kostotoimenpiteitä. Tämä mennään ihan tuota tönkkilukoon. Saattaa sitten virta loppua, se oli ihan punaisella. Oli jo tuota, ei kannata ihmetellä jos katoaa kuvaa ja äänikin. Tai vaikka molemmat. Tuohon ne hyppäsi, kun minä kiilasin ja sinne ojaan. Ei ne vissiin takaisin on mennyt, kun ei tuossa ole kuin yhdet jäljet näkkiä. Siitä pannaan taas tönkkilukkoa päälle, niin minä olin vielä hiesua vähän. Juuri tuolla puoli ekaan tulee tuolta toisen puolen hiekatta, josta minä olen kyllä yritin. Yritin tuota kaputella se hiekan siltä löysälle.
Sillä se pyörii siellä. Kuuluu tuo ääni siellä. Ilma on kyllä viimeisen päälle. No niin, siinäpä tuli tuota sormetettua, kun sometettua. Kai minä lähdin oikeaan suuntaan, niin ei ole kartta tuossa. Kartta-asemissa, joko tänne on joku änkeytymässä tuossa. Ei, kun en entinen kirjoittaa, että on vasta menossa pohon. Ehdi on tönkkilukko päällä, että se ei. Tämmöisessä kunnossa, kun olisi aina mehtätiet, että pitkin viikon jälkeen, viikko on kukka kulkenut tässä tiellä. Viime viikon perjantaina vissiin ajaneet viimeksi, niin vielä lähin näkyy tuo liukkauden torjunta täällä. Vaikka tuossa on tuorettahin lunta ja useampi sentti. Se oli aamulla ihan valkoinen tämä tie, kun me tuntiin tänne. Tätä saamme muuten sammuttaja nosturin vepaasta. Minä sitä enää tarvitse. Tässä se menee. Siellä sitä oltiin tuolla jossa. Tuolla suunnilla. Tuossa se näkyy. Kierrettiin vaan tuommoinen tuo vaaratusta ympäri ämpäri ja yhteen tulla. Pimpeli pompeli. Kaikkea muuta. Tässä se kiertää. Tässä se kiertää sillä on vähän erikoisemmin. Se tuu, eikö tuohon niin saatanan kivikko, niin kauheita louheita tuolla tuommoisia. Kuplavolkkarin kokoisia kiviä. Se on tästä vejetty tämä kivikon kuvetta kierretty. Uusi linja. No ei se pitkästi. Pitää kaukaa ja pitkää lenkkiä teettu. Semmonen. Joopa se joo. Perstaaki. Päivä ja aamuhan sitä on tuossa ajettu jo puuta. Pakkane on mitä on. Se on vaan vaihellut tuota. 33 ja 22 asteen väli. Pikkunen siinä on semmonen niinku haitari. Ja pitääkö ne kuitenkin unohtunut kettingitkin on tullut vierällä puolella niin sanotusti. Katsotaan pystyykö tästä nyt näyttämään mitään, kun tässä tehtaan pihan laijalla tämän, minne koivuja puretaan. Kahtoo, että pitääkö tässä plurrata jotta, kun on koko viikolla jaksanut kuvata. Juuri mitään. Ei ookin. Ei maistu.
Jospa se ensi viikolla taas maistus, kun tulee ihmismäiset keliin. Tulkoon vaikka puoli metriä lunta vuorokaudessa. Tätä pakkasta ei oo ikä. Joo, stand by me. Onkohan se tuo mikki nyt sillä, että se kuului sillä vissiin viime yön oli joku taas pikku tiloissaan kirjoitellut taas mitä sattuu. Paskoja videoita ja vittumaisen kuulonen ääni, ei sinne on jaksa kuunnella. Muuta, niin olisiko se nyt tarpeeksi lähellä? Saapi se leivän kuin vittumainen ääni se on. Miten se mukaan tarttu kiinni tuonne tuo koore? Minä mukaan laitan semmoisen paikkaan, että se ei pitäisi tarttua kiinni. Ja siinä se ajassa tietenkin pyörii tuo koore itsekseen. Se ei pitkiä aikaa tarvitse tuon koora olla tuolla. Ja kun puomin kyytissä, niin se... niin pitkä aika akku. Siinä tuli melko tasainen nivun päällinen, kun oli välipuut tuossa ja tuohon purin tuohon tehtaalle. Tehtaan puolelle purin. Ui saatana havu. Vittu kun meni jalaka tuonne umpihankkeen. Nää meinaa, oho, säikähtää. No sehän se saatana innokkaana kääntymässä. Niin. Joo, niin liveä ei ainakaan tällä viikolla tuu. Ei minä ota ihan... Tämä jos... Hyvä, jos tämä jaksaa tehdä tämän videon eetteri, niin saa tälle viikkoa piisata nämä tupetukset. Ei nyt on... Siipi on niin maassa voimakkaasti, että ei jaksa. Jokohan se uusi kamera olisi tullut kotiin. Ei ainakaan noutoilmoitusta vielä tullut, kun se oli eilen illalla katon tuolta, mikä se on se paketit palavelu. Oli se jo luuleossa kuitenkin tulossa. Tai siellä terminaali. Tämä oli itse asiassa lähtenyt. Ei kun aamuahan se oli. Niin oli. 04 jotain 00. Se oli lähtenyt termianaalista jo liikenteessä. Näin jo tuonne keulille toi aamulla yhden täyden kuorman näitä koivuja. Nyt oli sitten vielä keruukyyti. Saattiin se pitkä, no justi se epämukavuusalueella Mersun kanssa lanssiin.
saatiin tota tyhjäksi se mehtä. Tää se toi johtaja meni Volvolla nyt sinne tota hakemaan loput. Se on nyt toista viime yönä, eli nyt niinku perjantaita vasten. Eikö torstai iltana se kävi ensimmäisen vuoron ajamassa. Siinä oli pikku käännistysongelma, kun ihmeteltiin, että kun ei pumppu olla toimimaan oikein. Perkele oli sääjiin laitettu väärinpäin. Siinä on, minä en tiedä miten muissa, mutta reksissähän on tuo. Siinä on kolme reikää, jotka on sillä, että siinä on kaksi niin lähekkää ja yksi on vähän kauempana. Niin, vähän niin kuin pumpussa ja sitten tuossa säätimessä. Niin, väärinpää oli se säijisi. Ihmeteltiin, että kun paukahtaa saman tien täyvät paineet siihen, kun lentiin satana helmiliitokset irti rautaputkista. Oli sääji oli laitettu väärinpäin siitä. Se tuli tuolta, mistä se tuli kanssa. Mikä hydro se oli sen virman. Niin. Tässä autossa on kans sieltä tilattu pumppu ja se oli vaan pultata paikalla. Mutta sattuuhan niitä inhimillisiä erehdyksiä. Lehmä on märehtiväinen ja ihminen erehtyväinen. Niinhän se sanoo poliisin pajassa. Eikö tuossa vaan tuossa siivottomassa jutussa taas se sanoo. Tuohonko meitä? Eikö liukkaata nämä koivut? Lastasiin niin saa olla aika melko jaakona, että ei silmille hyökkää. Ei mitään sillä huonoa koivua. Klapikoivuna olisi kyllä erinomaista. Tälle päivällepä nyt ei oo mitään ihmeitä sattunut. Aamulla lähti se tankkasi öljyä vaan tuon säiliin, kun oli irti se paineletkun mutteri. No perkeleen. Ja mä olin jo laittaassa semmosia, että näitä piti yksitellen tänne laajan. Niin nää eilen oli muita vehkeitä hallin ovella, niin ei päässyt täyttämään hallin tota öljyä. Niin tänä aamuna täytteli sitten tuon hydikka öljyt. Missä se oli se avupankko, kun ei muista tässä autossa vielä ihan. Ei tohi ihan sekun vaan rauhasta tuolta. Lähtee parlokki völjy. Lähtisikään ne kaikki, jos tuon tuosta pukkaisi tuonne niin sanotusti ihoon. Noin, Silviis. Ja tänne tuli tuota muita aatoja. Purkautuma. Semmo.